Moikka. Moikka. Kiitos, kun saatiin tänne tulla. Tultiin tekemään haastatteluvideota Helsingin rippikoululaisille ja kysellään sulta sitten tähän aiheeseen liittyen muutamia kysymyksiä. Aloitetaan vaikka sillä, että mitä tekemistä piispalla on rippikoulun kanssa? No, piispa ainakin kovasti suosittelee, että ihmiset menisivät rippikouluun. Ja tietysti, kun mä oon täällä hiippakunnan piispana hyvin paljon seurakunnan työntekijöiden kanssa tekemisissä, niin mä kuulen tosi paljon kertomuksia ja kokemuksia rippikouluista. Ja seuraan myös aika läheltä sitä, miten monissa seurakunnissa työntekijät todella paneutuu siihen, että miten ne meidän nuoret nyt viihtyisi siellä, miten ne saisi elämän evästä, miten me saataisiin semmoinen hyvä yhteisöllinen kokemus. Eli mä kuulen aika paljon rippikoulusta. Mitä piispa tekee työkseen? Piispa on sillä omalla alueellaan kirkon johtaja. Mulla on aika paljon kokouksia, aika paljon media on nykyisin kirkon työväline. Kirkon myöskin piispan työväline. Piispa kirjoittaa Facebookiin, kulkee seminaareissa puhumassa, tekee piispan tarkastuksia, saarnaa, pitää esitelmiä, kohtaa ihmisiä. Ja kaikki tämä on tavallaan työvälinettä sille, että ihmiset vois oppia tuntemaan armollisen Jumalan, pitämään huolta toinen toisistaan. Mä pidän tätä kirkonjohtajan työtä aika lailla myös semmoisena arvovaikuttajan pelipaikkana. Se, minkälaisia vierailuja mä teen, minkälaisia asioita mä nostan esille, niin ne on semmoisia, joita mä sitten toivon, että muutkin voisivat kokea niitä tärkeänä. Vaikkapa me opittaisiin olemaan suvaitsevia toisiamme kohtaan, kohtuullisen elämäntavan asioita pidän esillä, oikeudenmukaisuutta, toinen toisistamme välittämistä. Niin, eli nyt kun ollaan puhumassa rippikouluista, niin mitä sä muistat omasta rippikoulustasi? No, kuvittele, Joona, siitä on 45 vuotta, kun mä olin riparilla. Leiri rippikoulun kävin. Mulla on parhaiten jäänyt siitä mieleen isoset. Ja erityisesti yksi isonen, joka tuli mulle hirveän tärkeäksi ihmiseksi myös sen rippikoululeirin jälkeen. Mä olin vähän solmussa omien kysymysteni kanssa selvästi siihen aikaan. Ja sitten siitä tuli mulle ihan tämmöinen kirjeenvaihtoystävä tästä isosesta. Ja silloin oli siinä elämänvaiheessa mulle tosi tärkeä merkitys. Moni tässä tulevaa kesää ajatellen nyt miettii, että pitäisiköhän sinne rippikouluun sitten lähteä. Haluaisitko sanoa omia suosituksia tai syitä, että minkä takia se olisi hyvä juttu? Kannattaisi käydä? No, paras suositus mun mielestä on se, että aina vaan nuoret haluaa käydä sen riparin. Eli kyllä sen täytyy silloin olla aika hyvä juttu. Minusta on myöskin etuoikeus, että nuoret voi siinä iässä olla semmoisen jakson pois kotiympyröistä muiden aikuisten kanssa ja kavereittensa kanssa ja ottaa tilaa ja aikaa sille, että mitä tämä elämä oikein on ja minkälaisin elämän pelisäännöin kannattaisi omaa tulevaisuutta rakentaa. Rippikoulussa puhutaan jokaista ihmistä koskettavasta asiasta, eli elämästä ja miten sitä kannattaisi elää. Ja kyllähän sitten monet saa rippikoulusta aika kivoja kavereitakin. Monelle on myös kokemus tutustua erilaisiin vähän vanhempiin nuoriin, niin kuin isosiin, ja sitten myös aikuisiin ihmisiin siellä. Ja kyllä useille nuorelle tekee myös oikeasti hyvää se, että kuulee hyvästä Jumalasta ja kuulee kirkosta, joka välittää kaikenlaisista ihmisistä. Rippikoulu ei ole semmoinen, missä tarvitsisi kilpailla suorituksilla tai pinnistellä jollakin kielioppisäännöillä tai matematiikan kaavoilla, vaan rippikoulussa puhutaan siitä, että jokainen ihminen on arvokas sellaisena kuin on. Okei, no kiitos paljon, kun saatiin tulla tänne haastattelemaan ja saatiin paljon hyviä aineksia viedä eteenpäin muille nuorille.